vielä taidetaan jotain tehdä. Olisikohan se, että kananmuna pitää vielä asentaa. En ole ikinä tollastakaan ennen sanonut kananmuna-asennosta. No niin, nyt nyökkäillään. Huomenna on sitten kaikilla niskat kipeänä. Muistaa missä on oltu. Ja nyt lähtee. Katsotaan miten tälle iskukaimentimelle käy. Herran Jumala, jotakin särky, mutta mitä se oli? Onko se muna tuolla? Ei, sehän oli tossa. Miten sille kävi? Muna on ehkä! Osuuko se maa? Okei. Eli siis, mutta tämä muna ei osunut kuitenkaan maahan, se tuli tälle alueelle, mutta tärkeämpää on, että se osui maahan. Eli tästä saa sitten sen 4 pistettä. 4 points, because it came to the right area, but didn't hit the ground. Joten 4 on pohjapistettä. Mitenkäs sitten, mitäs sanoo tuomari? Tää oli ainakin silleen niinku jännittävä tää esitys, se tuli semmosella voimalla. Kattokaa, tuomari tykkää jännityksestä. 6 pistettä! Herran Jumala, tarkoittaako se sitä, että tää meni johtoon? 10. Eli siis aplodia, 10 pistettä, 10 points, the leading crew! Johtava joukkue löytyi siis taas